Tervetuloa Datatronic TV:n pariin ja tällä kertaa tämmönen marras- sekä joulukuun yhteisjakso. Pahoittelemme, että olette joutuneet odottamaan näitä meidän kauniita videoita nyt toista kuukautta. Meillä on ollut täällä niin kova kiire, että ei yksinkertaisesti vaan olla keritty kuvaamaan. Tällä kertaa meillä on esittelyssä Lenovon Y510P peli kannettava. Ja sehän näyttää siis tältä. Kun käännetään toisinpäin vielä, niin näette vähän miltä se näyttää toiselta puolelta. Keskitytään lähinnä millainen se on oikeasti käyttää, eikä niinkään siihen kaiken maailman tekniseen tilpehööriin. Joten eiköhän siirrytä sitten katsomaan, millainen tämä kone on. Lenovon Y510P kannettava tietokone. On siis Lenovon tuotemerkki, joka on enemmän tunnettu varmaankin tuolla yritysmaailmassa, mutta heillä on myöskin vahvasti pyrkimys päästä kuluttajamarkkinoille ja tässä yksi semmoinen esimerkki siitä. Kyseessä on tämmöinen 15-tuumainen kannettava tietokone. Sen verran tartutaan näihin teknisiin spekseihin, että pelin alta löytyy Core i7-prosessori 4770 MGU, joka pyörii 2,4 GHz. Koneessa on valmiiksi 8 GB muistia. Sitä on mahdollista laajentaa 16 GB-tavuun. Kovalämpötilaa siellä on terän verran plus sitten reilu parikymmentä gigaa SSD:tä myöskin. Koneessa on tupla näytönohjaimet Nvidian GeForce GT755 mobiili näytönohjelmia, siis 2 kappaletta ja pari gigaa on dedikoitua muistia näytönohjaimilla. Koneesta löytyy myöskin USB 3.0 portteja, pari kappaletta, yksi USB 2.0, perinteiset VGA, HDMI ja mikki kuulokeliitännät. Ja tietenkin webbikamera löytyy, 720p webbikamera. Mulla on ollut tämä kone nyt jonkun aikaa käytössä ja laitehan toimii kuin junan vessa, sitä ei pääse mihinkään. Pyörii Windows 8, niin kuin tänä päivänä melkein kaikki koneet oikeastaan toimitetaankin jo Windows 8. Pelikäytössä oikein hyvä, ei välttämättä ehkä matkamiehen väline, koska painaa jonnin verran, ei ole mikään kevyt kaveri. Muutenkin aika kookas, mutta pelitarkoituksella se on käytetty, joten sinällään tämä on vähän semmoinen työpöytäkoneen korvike ja viihdekäyttökone. Tässä on myöskin JBL:n kaiuttimet, joten musiikin toisto on oikein hyvä. Lähtee kovaa ja korkealta, jos näin voi sanoa. Pelit pyörii oikein näppärästi. Näytetään vähän pelikuvaakin tuossa myöhemmin teille. Ja kaikin puolin toimii oikein hyvin. En ole vielä oikeasti suurin ongelma, mikä on tässä koneessa, kun puhutaan kannettavasta tietokoneesta, niin on akun kesto. Se on oikeastaan aika huono tämän päivän standardeilla. Johtuu totta kai varmaankin siitä aika pitkälle, että koneessa on aika tehokasta rautaa ja vaikka nämä laitteet tänä päivänä aika hyvin osaakin tuota tehoa ja virrankulutusta optimoida sen mukaan, kuinka paljon sitä koneelta vaaditaan tehoja, niin silti olkoonkin sitten, että teet kevyempää tai raskaampaa hommaa, niin akku vähän nopeasti kuivuu koko. Tuommoinen reilu pari tuntia sillä vetelee pelatessa. Koneella tuli pelattua, no yllätys, CSGOta muun muassa, joka pyörii oikein hyvin. Se peli on enemmän tämmöinen prosessori-intensiivinen kuin näytönohjaajan intensiivinen. Se pyörii varsin mallikkaasti, ei mitään suurempaa ongelmaa sen kanssa. Kokeilin myös striimaamista tällä, joka vaatii paljonkin prosessoritehoa ja senkin kanssa niin mitään sellaista niin kuin pystyy aika hyvin striimaamaan, että tavallaan tällä pystyy korvaamaan siinäkin mielessä, jos tämmöinen perus 25-30 fps striimaaminen on mitä teette, niin sitäkin pystyy tekemään. Koneella tuli pelattua myöskin Tomb Raideria kaikilla herkuilla. Ihan ei, sanotaan näin, että ei pysty välttämättä pelaamaan niillä kaikilla ultimaattisimmilla grafiikoilla, mutta kuitenkin korkeimmasta päästä siten, että pelaamiskokemus on miellyttävä vielä. Näyttö on kirkas, toimii hyvin, tosin glare-näyttö. Niin hieman heijastelu ehkä aiheuttaa ongelmaa siinä mielessä, jos tulee valoja eri suunnista, niin se aiheuttaa pientä ongelmaa. Näppäimistö on taustavalaistu, taustavalaistuksen saa myöskin pois päältä. Se miten tykkää, ihan makean näköinen pimeässä, toimii tietynlaisena
sisustuselementtinäkin tämä kone, koska tämähän on tyylikkään näköinen laite kaikin puolin. Näin loppuyhteenvedon aluksi unohtui aikaisemmin mainita. Lenovo tässä lämpärissä, niin tänne saa tällainen lisäpaikka, mikä on käytetty tässä Suomessa myytävässä mallissa tuohon toiseen näytönohjaimeen, mutta siihen on myöskin mahdollista hankkia Blu-ray tai DVD-asema esimerkiksi, jos semmoiselle on käyttöä. Että tarvii enemmän viihdekäyttöä tarkoitukseen, haluaa tätä konetta käyttää, niin silloin sillä Blu-ray tai DVD-asemalla voi olla sulle tärkeä painoarvo, mutta se on mahdollista siihen hommata. Sitä ei mukana siinä tule. Eli tässä ei ole minkäännäköistä optista asemaa mukana. Konehan on siis oikein hyvä. Siinä kohtaa, jos tilaa ei hirveästi esimerkiksi kotona ole sille tietokoneelle ja toisinaan sun tarvii kiikuttaa konetta mukana, on se sitten, jos sä reissaat tai sulla on koulua tai muuta vastaan, missä konetta tarvitset, niin siinä kohtaa tämä on ihan harkinnan-arvoinen väline. Ihan täysinä tämä ei pöytätietokonetta tietenkään korvaa, aina siinä on tietynlaisia kompromisseja, mitä tarvitsee tehdä, mutta koneesta löytyy peruspelaamiseen ihan riittävästi tehoa näytönohjelmalta sekä prosessorilta ja tilakaan ei heti ensimmäisenä lopu kesken. Joten tätä voi ihan hyvin suositella yhtenä erittäin hyvänä vaihtoehtona tämmöisessä tilanteessa olevalle. Tässä siis viitataan edellisen videon arvostelussa olleeseen koteloon ja vastaus on, että kyllä mahtuu. Itselläni löytyy nimenomaan tuo sama kotelo sekä tuo sama kuuleri ja sanotaan näin, että nippa nappa, mutta kyllä se sinne mahtuu. No itse peleihin ei mene ihan hirveästi, koska mä en niin hirveästi pelaa erilaisia pelejä loppupeleissä. Että silloin tällöin kun alennuksia tietynlaisissa tämmöisissä digitaalisissa digital download-paikoissa, niin sieltä tulee silloin tällä ostettua jotain, että varmaan puhutaan jostain satasista ehkä, mutta tietokonetta mä päivittelen silloin kun mulla on tarvis, varmaan parin vuoden välein tulee tehtyä päivityksiä ja muut tällaista, että siihen sitä, kyllä harrastuksiin saa aina rahaa menemään, sehän on ihan selvä juttu. Koska unohdin, tässähän tää nyt vieläkin on, että ei ole päässyt tämän pidemmälle. Tosissaan me unohdettiin, vahingossa unohdettiin arpoa, joten nyt korjataan vahinko. Ja tämän näppiksen hän siis voitti sellainen henkilö kuin Nevis Videos. Tällaisella käyttäjätunnuksella YouTubessa vaikuttava henkilö, joten onneksi olkoon näppis. Ilmoittauduthan meille, niin pistetään näppis sulla matkaan. Ja viime videossa meillä oli siis kotelo, ja nyt sitä koteloa meillä ei valitettavasti tässä ole, mutta sekin arvotaan, ja sen onnellinen voittaja on Narvain Intelalla 1, ja display-nimenä tuolla YouTubessa oli Jesperi, joten ilmoittaudutko myöskin meille, niin laitetaan sulle toi kotelo tulevaan matkaan, niin saat sen sitten vaikka jouluksi käyttää. Valitettavasti tämänkertainen tuote, mikä esittelyssä on, niin sitä me ei voida arpoa, koska se on kuitenkin yli tonnin arvoinen läppäri. Sori kaikille niille, jotka sitä toivo, niin ei valitettavasti siihen pystytä, mutta koska me halutaan kehittää tätä meidän videota jatkuvasti, niin meillä on yllätyspalkinto olemassa parhaalle kehitysidealle. Jos sulla on joku loistava idea, mitä voidaan kehittää, tai joku uusi osio tai jotain, se voi olla ihan mitä vaan, mielikuvitus rajana, niin paras ehdotus voittaa yllätyspalkinnon. Ja se yllätyspalkinto jaetaan sitten seuraavan videon yhteydessä. No niin, tällä kertaa meillä oli tällainen peliläppäri tästä ja siitä sitten vaan pohdintaa, olisiko peliläppäri sun juttu. Seuraavan kerran kun palataan astialle, niin joulut on vietetty ja vuosikin keritty vaihtaa. Silloin meillä on taas jälleen kerran pelihiiri itse asiassa esittelyssä, joten ei muuta kuin rauhallista joulun odotusta ja vielä parempaa ensi vuotta ja pitäkää ittenne kasassa. Kiitos.